No niin, nyt on tullut riddarissa kainaloon tässä vartalo-osassa. Ja mulla on tässä kerroksen vaihtumismerkki. Ja mun pitää siirtää 13 silmukkaa kainalolangalle, apulangalle. Ja mulla on nyt tässä 7 silmukkaa ennen tuota silmukkamerkkiä. Mäpä poimin ne tämmöiselle tosi pitkälle, hienolle pampuneulalle. Noin 7. Sitten otan tuon merkin veke ja vielä 6. Ja 13 pitäisi olla. Jes. Noin. Ja sitten mä ne laitan vetosolmuun. Noin. Nyt on toinen kainalo, silmukka osa siinä. Ja sitten mä otan näitä hihoja täältä. Hihat on mulla pitkällä pyöräpuikolla. Mä aloitan aina villapaidan tekemisen hihasta. Se on erinomainen tapa. Pääsee vähän sinuiksi sen langan kanssa ja vähän voi langan tai sen neuleen tiheyttä katsoa, että menikö niin kuin pitikin. Ja tulee nopeeta valmista ja kaikin puolin hyvä. No niin, mutta nyt mulla on tässä nämä apulangat vastakkain. Ja sitten mä lähden tällä vartalo-osan langalla neulomaan nämä hihan silmukat. Laitan tuon silmukkamerkin. Kerros alkaa siis yhä edelleen samasta paikasta. Ja nyt hihasilmukat sitten. Ja mulla on tapana laittaa tähän hihaan myös silmukkamerkki puoliväliin. Että sitten jos mä päätän, niin kuin mä yleensä päätän, tehdä niitä lyhennettyjä kerroksia niskaan, että se takakappale olisi vähän korkeampi, nousisi niskassa vähän ylemmäs, niin tämä hihan puoliväli on semmoinen sopiva paikka, mihin niitä sitten asettelee niitä lyhennettyjä kerroksia. Eli tässä on nyt puoliväli. Mä siirrän sen silmukkamerkin menemään tuossa. Kudon hihan silmukat loppuun. No. Sitten kun mulla on nämä hihan silmukat loppunut, niin kuin nyt, niin se toinen hiha jää tuonne odottamaan ja sitten minä otan tämän vartalo-osan pyöräpuikon käsittelyyn ja jatkan nyt sitten. Tästä tulee siis tämä silmukkamerkki on takana vasemmalla kainalossa. Sitten tulee tämä vasen hiha. Ja sitten etukappale. Eli nyt mä sitten kudon nämä etukappaleen silmukat siitä vartalo-osasta. Ja sitten mua odottaa täällä vartalo-osan toisessa reunassa sivusaumassa odottaa taas tuo silmukkamerkki. Ja ennen sitä silmukkamerkkiä mä otan taas apulangalle 7 silmukkaa. Ja sen silmukka merkin jälkeen 6 silmukkaa, kun mun ne 13 piti ottaa. Ja sitten mä kiinnitän sen toisen hihan. Mulla on nyt tässä 192 silmukkaa tässä vartalo-osassa.
Ja olikos noissa hihoissa sitten 61 muistaakseni. Joskus tuntuu, että tässä puikolla tulee vähän turhaa tungosta ja mulla on nyt satasenttiset 4,5 tässä käytössä. Joskus tekee mieli vähän väljentää sitä, niin vaihdan 120 senttisiin, mutta kyllä näin tälläkin menee. No niin, nyt mä lähestyn sitä toista silmukkamerkkiä, eli täällä on sivusauma. Puolet vartalo-osan silmukoista kudottu, 2, 4, 6, 7. Otetaan se sitten taas apulangalle. Eli 7 ennen, 7, sitten otetaan tuon merkkiveksi ja vielä 6. 13. Ja vetosolmulla mä tämän yleensä tämän apulangan sitten laitan, että se pysyy paikallansa se mitä pitääkin. Sitten mä otan tästä tämän toisen jo. Ja taas noi apulangat vastakkain. Kauhean pitkä on tämä mun hihapuikkoni. Apulangat vastakkain ja matka jatkuu sitten toisen hihan silmukoon. No niin, nyt on hihan viimeiset silmukat siinä. Tämä apupuikko vapautui. Ja nyt sitten kaivellaan esiin se vartalo-osan puikko. Ja jatketaan takakappaleen silmukat. Se on tuossa kiinni sitten, se toinen kiinni. Nyt on sitten taas samassa, mistä aloitettiin, eli kerroksen vaihtumiskohdassa. Noin. Molemmat hihat on siis nyt kiinni.